Moi, mä oon Marika Lahdenperä, 25-vuotias taidemaalari. Työskentelen pääsääntöisesti vesivärimaalauksen parissa. Oon keskittynyt siihen nyt 5 vuoden ajan ja löytänyt paljon enemmän vapautta liikkua teoksen ja tilan välillä verrattuna muihin maalauksen tekniikoihin. Useimmiten vesiväriteosten ajatellaan olevan hentoja maisema- ja asetelmamaalauksia. Mä nautin näiden jähmeiden oletusten herättelystä. Mä valmistuin taidemaalariksi vapaasta taidekoulusta vuoden 2021 keväällä, jonka jälkeen muutin Tampereelle, jossa mä yhä asun ja työskentelen. Maalauksen ohella toimin kuraattorina Ysibaarissa yhdessä Anna Jensenin ja Emma Suomisen kanssa sekä kesäisin opetan Tampereen taiteilijaseuran vesivärimaalauskurssia. Olen pitänyt näyttelyitä muun muassa Galleria Snowssa Berliinissä, B-galleriassa Turussa, Galleria Rajatilassa Tampereella sekä B-galleriassa Porissa. Nocturnal Eternity-näyttely koostuu vesiväriteoksista, jotka on syntyneet mun pakomatkalta puutarhan yksityiskohtiin. Näyttely keskittyy etenkin teoksiin, joita työstin Suomen taiteilijaseuran Atelier-säätiön residenssissä Grassina Italiassa. Teoksissa näkyy lapsenomainen keskittyminen luonnon pikkuseikkoihin, lopulta tuoden niistä jotain koskettavaa ja tunteellista esiin. Kuinka uppoutuminen nurmikon ruohonkorsien rytmiin, metsän syviin kerroksiin ja kasvien kuolemaan voi olla niin ilahduttavaa. Nykyinen maailmantila ja sen jatkuvat surulliset tapahtumat ovat ajaneet minut hakemaan rauhaa, turvaa ja lepopaikkaa luonnosta. Elämä on jäänyt tauolle, kun olen lähtenyt etsimään tätä luontoyhteyttä vaellukselta Lapista, Tampereen metsistä, vuoristoisesta Turkista, residenssistä Italiasta ja omasta vaatimattomasta puutarhastani. Mä muutin Takahuhdin taidekeskukseen päästööni Tampereen taiteilijaseuraan. Takahuhti on minulle erityinen paikka, sillä joka päivä kun mä saavun sinne tuntuu kuin saapuisin residenssiin. Takahuhdin taidekeskuksessa on jatkuva taiteilijoiden residenssiohjelma, jonka ansiosta sinne saapuu taiteilijoita ympäri maailmaa. Mulle itselleni tuntuu etenkin erityiseltä työskennellä tilassa, jossa samaan aikaan työskentelee myös niin monta ansioitunutta taiteilijaa. Kesäisin meillä myös on taiteilijaseuran puutarhajuhlat taidekeskuksen puutarhassa. Mun oma työhuone ei ole kovin iso, mutta se on tällä hetkellä ainakin riittävä itselleni, vaikka työskentelenkin niin suurien vesivärimaalauksien parissa. Mun työhuoneessa mä rakastan eniten valoa, joka sinne saapuu mut aina yllättämään. Vesivärimaalauksen takia mä työskentelen usein vaakatasossa, joten mun täytyy keksiä tapa, miten rakentaa matala, mutta iso pöytä. Tällä hetkellä pöytänä toimii banaanilaatikot ja sen päällä 2 vanhaa maalausta mun opiskeluajoiltani. Se on aika huvittavan vaatimatonta. Mä matkustan usein Turkkiin, koska osa mun perheestä asuu siellä. Huhtikuun mä myös vietin Grassinan taiteilijaresidenssissä Italiassa. Lapilla on myös aina paikka sydämessäni. Nämä kaikki paikat on vaikuttanut mun työstämiini teoksiini ja tuoneet niihin aina uutta kuvastoa. Toskanan kauas ylettyvät vuoristojonot ja laaksot antaa mielikuvitukselle loputtomasti mahdollisuuksia. Turkissa mä oon myös huomannut, miten erilaiselta taivas ja pilvet näyttää. Italiassa ollessani kävin Tarot puutarhassa ja kun me ajettiin sieltä takaisin residenssiin yöllä näiden hienojen tunneleiden läpi, mä vaikutuin Toskanan maastosta sekä taiteen leikkisyydestä Tarot puutarhassa. Ja siitä lähtien mä oon pyrkinyt tuomaan leikkisyyttä muotokielellä sekä sisällöllä mukaan luonnon kuvaamiseen mun taiteessa. Loppujen lopuksi mä koen sen taiteellisen pankkini kasvattamisena, kun astun pois Suomen luonnosta. Esimerkiksi Italian oliivitarhaan. Mä keskityn niin moniin yksityiskohtiin kerrallaan, koska se kaikki on uutta. Silloin se kaikki jää todella vahvasti mun mieleen, vaikka mä en ehtisikään kuvaa ottaa tai luonnoskirjaan sitä piirtämään. Siksi niin monet mun luonnokset on syntyneet ulkomailla, Lapissa tai mökillä. Aina ei ole aikaa keskittyä tekniikkaan tai maalauksen syviin merkityksiin, mutta aina ymmärtää halun muistaa. Luonto ja kasvillisuus on usein mun taiteen lähtökohtia,
vaikka nämä saatetaan kokea jo tyhjentyneiksi aiheiksi taiteessa. Mun mielestä tyhjä tila kuitenkin luo maalauksellista vapautta ja herättää uusia luovia tapoja käyttää vesiväritekniikkaa tunteellisen ilmaisun jatkeena. Ilmastonmuutos pyyhkii tällä hetkellä pois kaunista luontoamme, joten mä koen tärkeäksi maalata enemmän ja enemmän tätä luontoyhteyttä. En halua, että sitä unohdetaan ikinä. Vesivärin ja paperin luonne on hentoa, mutta värien kerrostuksella ja paperin tuomilla mahdollisuuksilla mä uskon, että se voi olla massiivista, väkivaltaista, värikästä ja kiehtovaa, kuin luonnonvoima. Mun työskentelyprosessi on aina päällä. Se on jatkuvaa. Ensin mä saatan nähdä jotain, mikä kiinnittää mun huomion. Mä rakastan päivittäisen ympäristöni seuraamista, ruohonkorsien rytmiä, varjojen liikkumista päivästä toiseen, meren villejä aaltoja sekä tuulen liikuttamia kasveja. Otan niistä kuvan, videon ja sitten mä muunnan ne luonnoksiksi. En ikinä työskentele katsellen kohdetta pyrkien toistamaan sen suoraan paperille. Sen takia mun maalaukset kuvaa luontoa, mutta keskittyen ehkä enemmän siihen tunneyhteyteen. Mun maalaukset ei realistisesti kuvaa luontoa. Ne muuttuu mun mielen kautta ja mukautuu mun omaan estetiikkaan ja muistoihin. Joskus mä näen jopa unia mun maalauksista, mutta vasta tämän askeleen jälkeen mä alan työstämään mun ideoita suuriksi maalauksiksi. Mun vakio vesiväripaperini on Fabriano Artistico Extra White Hot Press 300 grammaa, koska se on sileä ja kestävä paperi. Se on ihanteellinen mun tyypilliseen työskentelyyn, koska siihen liittyy paljon kerrostamista. Mä käytän myös aina taiteilijalaatuisia vesivärimaaleja. Schminkenhorendovin värit on mun suosikkeja. Mutta yllättäen mä käytän synteettisiä pensseleitä. Lempparit on Raphaelin Soft Aqua 805 moppipensseli, koska ne kestää käytössä kauemmin kuin esimerkiksi eläinkarvapensselit. Mä en ollut tyytyväinen kelomaalauksen ensimmäiseen versioon. Ensimmäisen version aikana mä kuitenkin opin paljon uutta ja mä kiinnyin aiheeseen, joten päätin kokeilla samaa uudestaan. Nyt maalauksessa on tavoittelemani tunnelma. Joskus maalaamisen kanssa ei pääse eteenpäin ja on vaikea tehdä päätöksiä. Jotkut taidemaalarit sanoo, että paperin tai maalauspohjan muotoon ei saa kajota sen jälkeen, kun maalaus on jo aloitettu. Itselläni on taas niin vahva halu aina mennä eteenpäin mun maalauksien kanssa, että joskus niiden leikkaaminen vapauttaa mut täydellisen lopputuloksen tavoittelusta. Eli mä mieluummin leikkaan maalauksen muotoon, kuin heittäisin sen kokonaan roskiin. Ja lopuksi mä haluan näyttelyssä vierailijoiden etsivän teoksista tunneyhteyksiä omaan elämäänsä. Eli nouseeko niistä sulle ehkä joku muisto mieleen? Ja mä haluaisin myös kuulla, että oliko sulla ennakkoluuloja vesivärimaalauksesta ja ajatteletko siitä ehkä nyt eri tavalla? Mä näen mun työni jonkun kotona, joka myös herkistyy luonnolle ja haluaa aina muistaa kauniin ympäristön, jossa juuri nyt elämme tai olemme kasvaneet.